Huomenta kaikille ja tervetuloa takaisin uuteen vlogiin. Nyt on tosiaan ihan normaali arkipäivä täällä Suomessa ja nyt vähän kyllä on jotenkin semmoinen ahdistava fiilis, että miten mä saan nyt niinku tästä koettua mitään kiinnostavaa, mutta ainakin nyt kokeilen ja mulla on tosiaan 9:ltä yksi työkeikka tuolla Stadissa Esport Bristol salilla. Mä menen kuvaamaan itse asiassa samaa asiakasta, kenelle mä kuvasin vanhojen tanssikuvia, niin mä menen kuvaamaan heille semmoisen treenivideo-tyylisen jutun. Ja sitten mulla on töitä tänään myöhemmin. Nyt kello on 8.13 ja mun pitää tosiaan olla siellä 9:ltä, niin mun pitää alkaa nyt lähteä, niin joo, ei tässä mitään kummempaa. Toivottavasti tykkäätte tästä arkivlogista. Tässä on mun tosi fancy outfitti. Mietin, että jos menee salille, niin mä voin olla ihan missään normivaatteissa, niin mä nyt yritin olla vähän sporttinen. Kiva, mä yritin kuunnella sitä mun ekaa klippiä, niin tää kamera vaan yhtäkkiä siinä lopetti niinku sen äänen toiston, että tästä kameran omasta niinku mikrofonista ei tuu ääntä nytte. Oi. Et mä otin mukaan kuulokkeet, että niiden kautta kuulee kyllä. Mä jaksan, jos tää nyt on jotain rikki tästä, jos mä just joudun korjata mun turvavyön 500€ edestä. Ja oikeasti mulla ei oo rahaa koko ajan korjata kaikkea, niin ei oo hirveen kiva, jos niinku tavarat, mistä maksaa paljon, niin ei toimi yhtään. Niin, ihanat silmäpustit tästä valosta tulee, mut siis nyt mä oon ihan just siellä. Mä toivon, että mä muistan, mitä sinne mennään. Mun mielestä on jossain tossa. Muuten mä en oo kyllä ihan varma. Ja mä tajun, mä kaikilla on jotenkin niin hauskaa, kun mä kuvaan itteeni. Aina kaikki huutelee ja vilkuttelee, mutta niin, kerrankin mä oon taas ajoissa. Mä tajun, mitä mä aina kun mulla on töitä, mä oon ajoissa. Sit aina kun mulla on koulu, niin mä oon 3 tuntia myöhässä. Mut joo, tossa lukee Esport. Katsotaan, jos Sofia ja Sonja on siellä jo. Siis mistäkään tänne menee sisälle? Onko se niinku tästä ovesta vai seuraavasta? Vasemmasta ovesta. Joo. No niin, moi taas! Hei taas! Hyvä, pudotin mun puhelimeen, kun mun piti niin nopeasti kuvata tätä tuotia. Nyt me ollaan siis täällä Esport Bristolissa ja täällä on taas tosiaan Sonja ja Sofia ja mä, no ei edes näkynyt tuolla. Ja me kuvataan heille semmonen niinku treenivideo, kun heillä on nytte, tai tuli 1K täyteen heidän kanavallaan, niin tää on semmonen spessuvideo sinne. Moi! Kaikille! Iso kiitos meidän tilaajille! Nyt on kuvaukset hyvässä vauhdissa ja me näytän täällä ihan idiootit näiden kuulokkeiden kautta, että tää mikki ei toimi, mutta ollaan saatu tosi hyvin ja tosi hyviä klippejä. Onks meillä vielä puolet treenistä jäljellä vai? Joo, suuri piirtein. Sinne oli kirjoittajana antoi mullekin tämmösiä tutustumislippuja. Nyt me ollaan valmiita täältä. Jee! Kiitos Lindalle taas kerran. Vakioasiakkaat. Nyt mä lähden varmaan kotiin päikkäreille ja syömään. Mulla on ihan kauhean nälkä, niin te jatkatte nyt Hyvinkäälle. Junalla Sonia ja menee töihin ja mä menen Shusille. Siis ei vitsi, oli kivaa taas, ne on niin kivoja noi tytöt. Ja siis mitä ihmettä, mun kameran ääni alkoi nyt taas toimii yhtäkkiä, kun me katsottiin tosta videoa, niin mä en niinku tiedä mikä joku aamuunisuus tällä oli tai jotain, mutta ei siis tarvii mennä nyt rajalle valittelemaan. Eli mä lähden nyt suoraan kotiin. Oho, nyt ollaan takaisin autossa ja mun pitääkin itse asiassa käydä postissa, koska mun pitää postittaa toi Nikola Viljanen kello.
sille tytölle, joka voitti sen arvonnan. Musta tuntuu, että aina kun mä syön kunnolla aamulla, että nyt kun mä söin puuroa ja kaikkea, niin sit mulla on ihan kauhea nälkä, että sillä on oikeesti kuoleman nälkä. Okei. Niin sit mulla on ihan kuoleman nälkä niinku parin tunnin päässä. Mut sit taas jos mä syön jotain vähän semmoista niinku tyyli vähän epäterveellisempää, niin sit mulla ei tuu nälkä ikinä. Mä tiedän mistä se johtuu, mutta musta tuntuu, että tän päivänen vlogi tulee olemaan enemmän tämmönen höpöttelyvlogi, koska kun musta tuntuu, että täällä ei ole mitään hienoa kuvattavaa Suomessa. Mä oon jotenkin kokonaan unohtanut, mitä mä edes ennen kuvasin mun vlogeihin ja tälleen, niin nyt mä ajattelin sitten, että mä voin vähän höpötellä teidän kanssa enemmän, kun tuolla Barcelonassa mä en hirveästi niinku mitään kertonut mun jutuista. Voinko mä kysyä? Joo. Mä en tiedä, mitä mä postitan tän. Mun pitäis postittaa, että varmaan niinku mikä laatikko tähän pitää laittaa ympärille. Joo. Ja paljon maksaa. Ja... Joo. Katsotaan. Niin sä oot laittamassa sen. No niin, nyt on kello lähetetty. Ja tosiaan syy, miksi mä itse postitan sen, on koska mä en tehnyt yhteistyössä Nicola Viennan kanssa niinku tuota arvontaa. Vaan mä tein sen itse, koska mä sain niitä kaksi kelloa ja mä en tarvi sitä toista kelloa. Niin sit mä ajattelin, että mä voin yhtä hyvin antaa se jollekin teille. Sitä on niin kiva, kun mun huone on niin valosa, kun tässä on tää marmori. Hei, Bambi! Ootko se kaunis? Tänään mä luulen, että mä teen tämmöstä parsakaalipastaa. Yksi vinkki, jos haluu niinku nopeasti saada ton kattilan veden kiehumaan, niin mä aina lämmitän ensin vedenkeittimellä ton veden, niin sit mä kaadan sen kattilaa, niin sitten se menee paljon nopeammin. Niin nyt te... Okei, ei mennyt ihan kuin Strömsössä. Ei olisi ehkä kannattanut laittaa tätä niin kuin liettä päälle ennen kuin mä kaadan ton veden tonne, mutta tosiaan niin nyt vesi kiehuu ja nyt tonne voi laittaa noin, ja mulla meni tässä 2 minuuttia. Niin... No niin, nyt on ruoka valmis. Mä laitan vähän parmesania vielä päälle. Oho, nyt tuli vähän paljon, mutta... Niin, tää on ihan sika hyvää, vaikka varmaan monen mielessä tää näyttää ihan kauhealta. Siis oh my god! Oikeesti sänky on varmaan mun lempipaikka tässä koko maapallolla. Siis... Oh. No niin, nyt on taas työvaatteet vaihdettu päälle. Mulla on aina... Ja mulla on siis hikka, niin mä yritän nyt jutella, niin kun mulla tulee taas hikka. Niin, mutta siis mulla on melkein aina samat mustat vaatteet, blazeria, laukkuja, nämä mun bootsit. Ja nyt mun pitää lähteä, koska kello on jo jotain 20 yli ja mulla alkaa tasalta. Ja ai niin, mun piti sanoa se, että ihan sika ihana yllätys. Mun yksi lukija laittoi mulle äsken snappi, että tää Voice of Fortunan tää Tiia oli shoutoutannut mun kanavan sen Snapchatissa. Ja mä olin ihan shokissa, koska niinku... Ai niin, mä unohdin laittaa hajuvettä. Koska sillä on ihan sikakiva kanava ja siinä on tosi paljon seuraajia ja kaikkea. Ja en mä todellakaan ajatellut, että se niinku olisi löytynyt mun video tai että se varsinkaan haluaisi shoutoutata. Joo, ihan sika paljon kiitoksia sulle Tiia ja nyt... Noin. Tää on niin vahvaa tää hajuvesi, mutta hyvä. Nyt kiirehditään töihin. On kotia vain. Moikka. Älä vaan narvuta mun autoa. Hei. Ja oot joskus progeria, että nää haat inenestä riittävling. Nyt ollaan toimistolla. Ja mä en itse asiassa tiedä, mitä mä tuun tekemään tänään siellä. Et joko mä teen just soittokierrosta tai sitten nettisivuja, että meidän nettisivut tai uudet nettisivut niin aukee nyt varmaan niinku ihan näinä päivinä, että varmaan ehkä siellä tarvii vielä jotain viimeistellä. Terve! Joo, sä olet hakenut meille tuossa helmikuussa malliksi tänne meidän toimistolla.
winning! Always. No niin, kello on nyt 11 ja mä oon menossa nukkumaan. Tai mun pitää tehdä vielä pari tuntia töitä, mutta sit mä menen nukkumaan. Joten mä ajattelin vastata päivän kysymykseen nytten. Ja tämän päivän kysymys on semmoiselta nimimerkiltä kuin Asias oli. Ja hän kysyy, että kuka on mun lempituvettaja Suomessa? Ja mä ajattelin, että tämä sopisi hyvin aiheeseen, koska just tänään, kun mua on shoutoutettu niin kuin Big Book ja tää Tiia ja kaikki, niin mulla vaan tuli semmoinen fiilis, että vitsi, että mä haluan itsekin pystyä niin kuin nyt kertoa vähän teille mun omia lempitubettajia, joilla on vähän pienempiä kanavia, jotta te ehkä löydätte jotain kivaa uutta seurattavaa. Eli ensimmäinen kanava on Alexa Dagmar, ja vaikka Alexa on itse niin kuin siis tunnettu henkilö, hänellä on paljon luettu blogia ja näin, niin hänen YouTube-kanavalla on vaan 3470 tilaajaa, ja mun mielestä hän panostaa hänen videoihin tosi paljon, ja ne on tosi kivoja, ne on aika saman tyylisiä, mitä mä teen, niin ehdottomasti teidän kannattaa mennä tilaamaan hänen kanavaa, jos tykkäätte mun tyylisistä videoista. Sitten seuraava kanava on mun kaverin Mariannen. Hänellä on 626 tilaajaa, ja hänellä tai hän pääosin kirjoittaa blogia, ja hänen Instagramissa on about 4000 seuraajaa, niin hänelläkin on enemmän seuraajia muilla sosiaalisilla medioilla, mutta mun mielestä kannattaisi käydä katsoa hänen YouTube-kanava kanssa, koska hän on tosi informatiivisia, hyviä videoita. Sitten seuraava kanava on kans mun kaverin Iidan. Hän on tehnyt YouTube-videoita aika kauan, mutta hän on tehnyt niitä englanniksi, ja nytten tässä viimeisellä videolla niin hän sanoi, että hän alkaa nyt tekemään suomeksi videoita, joten nyt kaikki suomalaisetkin voi löytää hänet, ja hän on ihan sika ihana persoona, ja hänellä on tosi kivoja videoita, hän on tosi hauska ja tälleen, niin mun mielestä en kannattaa käydä katsoa. Seuraava kanava on Sonjan ja Sofian kanava. Siis mä en tuntenut näitä tyttöjä ollenkaan aiemmin, vaan Sonja oli löytynyt mut mun YouTube-kanavan kautta, ja sitten mä kuvasin hänen vanhojen tanssikuvia ja tälleen, ja nyt oikeasti nämä on, tai niinku tuntuu ihan kuin mä olisin tunnettu tosi kauan, ja nämä on niin ihania nämä molemmat tytöt, niin sulosia ja kivoja, ja oikeasti kannattaa tilata heidän kanavaa, koska oikeasti nämä ansaitsevat niin paljon enemmän tilaajia, ja ne on niin ihania. No niin, siinä on nyt kaikki mun kanavasuositukset tältä kertaa, ja tosiaan, jos teillä on jotain hyviä kanavia, mitä te tiedätte, mitä te haluatte suositella mulle, niin ihmeessä laittakaa linkkiä tonne alas, niin mä käyn tsekkailemassa niitä, ja sit mä voin ehkä suositella myöhemmin taas, kun tulee vähän lisää tämmösiä kanavia, mitä voi sitten suositella. Mutta nyt mä lopetan tämän vlogin tähän näin, ja kiitos tosi paljon, kun te katoitte, niin me nähdään taas ensi videon parissa, ja ei muuta kuin moikka!